No niin, eli tervetuloa FC KTP:n lehdistötilaisuuteen. Ja tosiaan uusi pelaaja tänään esittelyssä, Valtteri Vesiaho TPS:stä ja 1+1-vuotisella sopimuksella. Ja tosiaan klubitaustaa ja vahva kausi Turussa alla. Ja toppari paikkaa. Ja mennään heti suoraan kysymään, että Valtteri, miksi Kotkaan ja millä mietteillä? Kotka on hieno jalkapallokaupunki ja aina kun täällä on käynyt pelaamaan, niin on ollut kyllä hieno tunnelma ja on hieno olla täällä. Kyllä, ja mitä niin kuin aikaisemmin KTP:stä tiedät, että miten toi pelisysteemi tai sapluuna sattuu sulle, että miten niin kuin meinaat? Esimerkiksi viime vuonna, kun pelattiin Kotkaa vastaan, niin tykkäsin heidän tyylistä, miten he pelasivat jalkapalloa, ja nyt on kiva olla osa sitä. Joo, oletko RK-kaan jutellut paljon vai Ossinkaan enemmän? Enemmän olen Ossinkaan jutellut muutaman kerran puhelimessa ja käyty vähän niin kuin nopeasti asioita läpi. Kyllä. Minkälainen toppari olet niin kuin omasta mielestä? Minkä tyylinen? Mä oon joukkuepelaaja isolla jillä ja johtava pelaaja ja hyvä pallonkaan. Siinä on ne mun suuret vahvuudet. Kyllä. Ja otetaan sitten Ossilta sama kysymys, eli minkälainen toppari me saatiin? Joo, itse asiassa Valtsunkaan pitkä tausta. Hän Käpylän pallossa aikanaan jo pienestä pojasta asti Valtteriakin tavalla tai toisen valmentanut, että oli meillä 99-ikäluokassa ainakin yhden vuoden ihan kokonaan mun joukkueessa, kun Valkarin Simon kanssa siellä valmennettiin Valtsua. Ja sitten tietysti myöhemmin aamuvalmennuksessa ja muuta sillä, että vähän pidempi tausta, mutta ennen kaikkea ehkä noista poimisin sen pallollisen taidon, että Valtteri on niin kuin peruskoulutukseltaan keskikenttäpelaaja ja sitten niin kuin oikeastaan vasta HJK-vuosina niin topparin pelipaikalle sitten niin kuin löytynyt se oma rooli siellä. Ja Valtterilla on veikkausliigakokemusta jo HJK:ssa toista kymmentä peliä silloin Lehkosuon aikana liigaa ja erittäin hyvä syöttövalikoima, tosi hyvä potkutekniikka, hyvä pelikäsitys, hyvä pallon kanssa ja pystynyt myös kehittämään niitä omia heikkouksia, mitä mahdollisesti on sitten joskus ollut. Ja nyt on jo hyvin kokemusta miesten peleistä, eli 99 syntynyt nuori kaveri vielä ja on pelannut Veikkausliigaa, on pelannut ykköstä ja näin, niin on hyvin kokemusta kyllä tämän tason peleistä. Ja sitten Paavo Voutilaisen kanssa nuorten maajoukkueesta yhteisiin pelejä useita alla, niin silläkin tuttu kaveri siinä vierellä sitten ja sopii täydellisesti meidän niin kuin pelisapluunaan ja itse asiassa häntä ollaan jo aikaisemminkin kosiskeltu ja nyt oikeastaan Valtteri itse otti tuossa vähän yhteyttä, että mikä tilanne ja nyt oli just etsinnässä hänen tyyppinen pelaaja ja osui loistavasti kohdalle, että ollaan niin kuin aikaisemminkin oltu hänestä monta kertaa kiinnostuneita. Kyllä, siinä varsin tyhjentävät kommentit ja näin. Ole hyvä. Sanoit, että Voutilaisen kanssa on yhteistä tausta. Onko Dailen kanssa sopimus olemassa? Ei ole hänen kanssaan. Ei ole tulossa sellainen tekemään. No en lähde nyt kommentoimaan muita kuin näitä olemassa olevia sopimuksia. Tosiaan potkutekniikkaa tiedosta on kehut ja kehuitte molemmat ilmeisesti ja tosiaan viime kaudella nähtiin ainakin yksi tämmöinen eurokoulutustason maali, että miten kommentoit, että kuuluu sitä repertuariin vakituisesti tällainen kaukopommittelu, että Kotkaa vastaan taisi vähän hihahtaa. Joo, tosiaan vahvuuksia kuuluu potkutekniikka molemmille jaloille ja vasuri ei ole mun oikea jalka niin kuin oikeasti, niin toivotaan, että onnistuu myös ensi kaudella ja tulevilla kausilla täällä näin, niin kyllä varmasti nähdään. Mikä vasuri siis se sun maalle? Kyllä. Okay. Oikea jalkainen tai molempi jalkainen on, mutta maali tuli vasemmalla. Heikommalla jalalla. Niin sanotulla heikommalla jalalla. Niin sanotulla, kyllä. No Ossi sanoi, että hän sopii teidän niin kuin siihen, miten te yritätte rakentaa tätä joukkuetta, niin oikein hyvin. Miten kuvailisit sitä tapaa, jolla työ, minkälaisen joukkueen te haluatte rakentaa? No joo, tietysti on kaksi tapaa rakentaa joukkuetta, että joko rakentaa sitten joukkueen niin kuin tietyn pelitavan ja peli,
pelillisen identiteetin mukaisesti ja siihen sitten jokaiselle pelipaikalle ne miettii millaista peliä halutaan pelata, B millaisia pelaajia siihen tarvitaan ja C sitten ruvetaan hankkimaan niitä pelaajia siihen mahdolliseen ryhmitykseen ja pelitapaan ja se on niin kuin meidän lähtökohta. Totta kai täytyy muistaa, että ykkösdivari Suomessa, niin meidän pitää tehdä kompromisseja, emme tietenkään saada niitä pelaajia, joita me niin kuin sanotaan, että haluttaisiin sieltä maailman huipulta, että kompromisseja pitää tehdä ihan täydellisiä pelaajia tai täydellisiä valmentajia tänne saada kuitenkaan, että sitten jonkin verran kompromisseja joudutaan tehdä. Toinen tapa on tietysti aina, että hankitaan pelaajat ja muovataan niiden mukaan sitten se pelityyli, mutta se ei oikeastaan se meidän ensisijainen tapa. Että sitten ensisijaisesti rakennetaan tietyn pelityylin ja pelitavan kautta sitten niitä siihen sopivia pelaajia ja yritetään niitä kehittää, repi parhaat teot irti. Ja sitten jos ei jotain pelaajia saada, jota sopii siihen, niin tarvittaisiin tehdä kompromisseja sitten sen pelitavan suhteen ja hankitaan sitten mahdollisten pelaajien kautta sitten toisenlaisia juttuja siihen pelaamiseen sitten. Liittyykö tähän se, että seura ei tehnyt Ahkasalolle sopimustarjousta, haluatteko silläkin paikalle pelaaja, joka sopii teidän systeemiin paremmin? No mä en oikeastaan nyt lähde sillä lailla Aleksi Pahkasalon osalta kommentoimaan, että kiitos Aleksille loistavasta kahdesta kaudesta meidän kanssa, on ollut meille tosi hyvä pelaaja kyllä ja toivon hänelle menestystä sitten, miten ura jatkuu, että en lähde niin kuin hänen liittyviä asioita kommentoimaan, että ennemminkin keskitytään näihin tässä tilaisuudessa Valtteriin ja sitten muuten näihin pelaajia, joiden kanssa meillä on sopimus. Millä paikalla seuraavaksi haette pelaajaa ja minkälaista? No nyt jos puhutaan tuosta Valtterin pelipaikasta eli niin kuin tämä puolustuslinjasta, niin sinne nyt tietysti etsitään ensisijaisesti vasen jalkasta vasemman puolen topparia, jos semmoinen on mahdollista saada, joka täyttää muitakin kriteerejä. On meillä paljon muitakin kriteerejä kuin se, että pitää olla hyvä pallollisesti tai pitää olla vasen jalkana. Tietysti puolustuspelilliset tietyt asiat ja tietyt fyysiset ominaisuudet ja tietyt henkiset vahvuudet ja ominaisuudet henkisen puolellakin ratkaisee ja kokemus ja näin poispäin. Että siinä on monta tekijää, mutta jos nyt yksi nostetaan, niin vasen jalkasta pallollisesti taitava toppari nyt etsitään. Ja voidaan mahdollisesti sitten myöhemmin tiedottaa, jos siinä asiassa päästään sitten eteenpäin. Se on ainakin yksi. Ja neuvotteluja on käyty tietysti joka pelipaikan pelaajien kanssa, sekä viime kauden joukkueen pelaajien kanssa, että sitten niin kuin Suomesta ja muualta olevien pelaajien kanssa ollaan niin kuin vahvistettu sitä joukkuetta. Ja osan pelaajista kanssa neuvottelut on pidemmällä ja osan kanssa vasta alkuvaiheessa. Oletko neuvotellut muuta sen kanssa palvelusta kotkaa? No en lähde siihen kommenttia antamaan. Jos tuli hyvä poliitikko. Joo, kyllä. Ei ole keskusteltu, kun Kalle tekee siellä uraa ja on nimensä jatkamassa siellä pidempäänkin. Tietysti jos tilanne tulee toisiin kuvioihin, niin sitten katsotaan tilannetta, mutta ei näillä. Kiitos. Kiitos. Joo, tosiaan Valtteri vielä sun kanssa sellaista, että ketä tuttui pelaajia sun on tässä näin KTP:n nykyringissä, että äsken mainittiinkin Voutilainen, että maajoukkueen kaveri, ja onko muita tuttuja pelaajia ringissä? Tuomas Ollila oli Lubinolla nelosessa mukaan, sitten oli Tuukka Kurki ja. Nyt et ole ainakaan muita. No, Matias Lindfors. Matias Lindfors. Käpälän poikki, joo. Hänen tunne, joo. Kyllä, että on siellä jonkun verran tuttuja. Joo. Kyllä. Ja Voutilainen maajoukkueen kuulijoista vai? Joo. International. Saa kysyä. Olkaa hyvä. Mites kun se on ikää 20, onko intti käyty jo? En ole käynyt vielä intti. Mulla on suunnitelmissa milloin? Varmasti tuleviin vuosiin. Kyllä se jossain vaiheessa pitää käydä sit hoitaa pois, ettei se jää sinne roikkuun. Mutta ei ensi kesä.
Ei ainakaan vielä, se on varma. Onko lisää kysymyksiä? No, jos ei muuta ole, niin eikä Jukilla mitään sanottavaa. Sitten tämä on taas selvä juttu, että siinä on uusi maajoukkue toppari. Olkaa hyvät, saa nauttia. Kiitos. No niin, tervetuloa. Kiitos.